Arvatkaa, mitä just äsken katoin. No pikkukuvastakin voitte sen päätellä, minä nimittäin katsoin anime-elokuvan, mitä helvettiä. Sami katsoi anime-elokuvan, vaikka hän on vuosia täällä sanonut, että anime ei ole minun juttu, minä en katso animea. Silti päätin katsoa Poika ja Haikara nimisen anime-leffan, koska se oli Oscarin voittanut animaatioelokuva. Minä en voinut sietää sitä ajatusta, että en olisi nähnyt kaikkia Oscaria voittaneita animaatioita. Ja nyt olen ne kaikki tosiaan nähnyt, kun Poika ja Haikara tuli katsottua. No, teistä suurin osa varmasti tietää mun mielipiteen Studio Ghiblin elokuvista. Mä rakastin Tulikärpästen hautaa, koska se oli sotaleffa. Mut mulla ei hirveän paljon napannut Henkeen kätkemä ja Naapurini Totoro, koska ne on fantasialeffoja. Ja animen fantasia on tosi outoa ja hämmentävää mun mielestä. Ja mun täytyy myöntää, että Poika ja Haikara, niin tässäkin oli hyvin outoa ja hämmentävää fantasia. Mutta se ei ole huono juttu. Se ei ole todellakaan huono juttu. Tämä ihmeellinen maailma, johon tässä leffassa mennään, se oli tosi mielenkiintoinen. Kivan mielikuvituksellinen. Sitä oli kiva katsoa. Tämä oli kiva nähdä kerran. Mä en usko, että tässä tulee mulle mitään semmoista älyttömän suurta lempparia, että katson silloin tällöin uudestaan. Että saattaa jäädä kerta katseluksi, mutta olen tyytyväinen siitä, että edes kerran katsoin tämän. Okei. Aloitetaan, mikä tämä leffan perusidea on. Tässä on poika. Mä en muista nyt hahmojen nimiä. Olisiko se nimi ollut joku Matsuto? Sanotaan vaikka sille. Mutta tässä on poika, joka menettää äitinsä, ja hänen isä löytää itsellensä uuden vaimon, ja siitä tulee tälle pojalle sitten uusi äiti. Ja sitten ne menee tämmöiseen taloon, jossa on lähellä torni, ja sitten siellä lentelee tämmöinen haikara. Ja tämä haikara sitten on aika mielenkiintoinen tapaus, sillä hän tavallaan niin kuin houkuttelee tämän pojan sitten sinne tornin. Ensin hänen uusi äiti katoaa, ja sitten tämä poika lähtee haikaran perässä, koska tämä uusi äiti on mennyt metsään. Hän haluaa löytää tämän uuden äitinsä, ja seuraa haikaraa, päädytään torniin, ja tornin kautta päädytään sitten ihmeelliseen maailmaan. Ja sen voin tässä kohtaa sanoa, että tämä ihmeellinen maailma on paljon, paljon parempi kuin se Disneyn ihmeellinen maailma. Hyi helvetti, se Disneyn ihmeellinen maailma, se ei ollut ihmeellistä nähnytkään. Tämä ihmeellinen maailma on oikeasti ihmeellinen, mielikuvituksellinen, upea. Sitä oli suorastaan kiva katsoa, mutta tässä on nyt pikkunen, itse asiassa ei edes pikkusia vaan, no joo, on nää tämmösiä pikkusia vikoja periaatteessa. Ja nää voi olla vikoja vaan mun mielestä. Mutta mulla tavallaan se, että siinä kesti tunti, ennen kuin päästiin sinne ihmeelliseen maailmaan. Niin mun mielestä siitä olisi voinut leikata ainakin 20 minuuttia siitä alusta pois. Koska tavallaan se on tosi, mulla on tosi ristiriitainen olo. Tai ristiriitainen fiilis, koska silloin kun ei oltu vielä ihmeellisessä maailmassa, mä olin tosi hyvin kärryillä kaikesta, mitä tässä tapahtuu. Poika käsittelee äidinsä menetystä ja toi haikara on kiinnostava ja koulussa kiusataan ja kaikkea. Sitten hän ei halua mennä sinne kouluun, joten hän tavallaan tekee itsellensä päähän haavan, jotta hänen ei tarvitsisi mennä kouluun ja kaikkea tämmöistä. Mä olin tosi hyvin kärryillä. Mut silti jollain helvetin oudolla tavalla mun mielestä se alku oli liian pitkä. Ja mä olisin halunnut paljon nopeammin sinne ihmeelliseen maailmaan, vaikka se oli hämmentävämpi osuus. Ai, että mun oikeesti pitää arvostella näitä anime-leffoja enemmän. Koska en tiedä. Siis vaikka tosta ei tullut mitään mulle semmoista lempparia, niin toi oli silti jotain
Mä oon tosi iloinen, että mä katsoin ton. Mä oon jotenkin tosi iloinen. Mulla on semmonen tosi outo olo tällä hetkellä, koska se ihmeellisessä maailmassa tapahtui kaikkea jännää, mistä mä haluan päästä puhumaan tässä. Mutta joo. Näitä pikkuvikoja. Kun tässä käsitellään tämän äidin menetystä, niin mun mielestä sitä käsitellään ns. Vain visuaalisin keinoin. Ja mun mielestä esimerkiksi se, että näkee painajaisunia tai unta tästä menetyksestä ja herätään kyynelissä, niin mä oon nähnyt sen kikan ihan liian monta kertaa ja muun se enää tee juurikaan vaikutusta. Siis se oli mulle ns. Vain visuaalisesti hieno kohtaus, kun nähdään äiti liekki meressä ja tapahtuu kaikkea hienoja. Tässä oli muutenkin monia visuaalisesti hienoja kohtauksia, mutta sit mä en tiedä, että edistiks ne juonta hirveän hyvin. Koska jos miettii, että mikä se pääjuoni on, minkä takia sinne ihmeelliseen maailmaan ylipäätänsä mennään, on se, että se poika, Matsuto, varmaankin Matsuto, haluaa löytää sen uuden äitinsä. Sen nimeä mä en muista. Oliko se Nakuto? Ei, mä en muista näitä nimiä, mä en ala niitä nyt tässä kertoa. Mutta siellä ihmeellisessä maailmassa oli paljon tämmöisiä stoppereita, niin kuin tarinaa stoppaavia tekijöitä, kun haluttiin kertoa maailmasta lisää, haluttiin esitellä hahmoja lisää, haluttiin esitellä maailmaa lisää. Sanoinko mä sen jo? Varmaankin. Haluttiin mielikuvituksellisia asioita näyttää lisää. Mä oon ihan tohkeessa, niin mä en tiedä, sanonko mä jotain asioita kaksi kertaa, kun mä oon jotenkin ihan... Joo. Niin nää stoppas sen päätarinan. Ja sit toinen miinus, tai kolmas miinus, kun se on nyt tässä kohtaa jo, en mä muista. Niin mun mielestä poikaa ja haikaraa olisi saanut näyttää enemmän. Koska se oli mun mielestä kaksikkona se tämän leffan se suola. Ja joka kerta kun niitä näytettiin duona, ne oli niinku yhdessä tekemisissä toisten kanssa, niin mä kiinnostuin, mä olin tosi kiinnostunut niistä hahmoista, niiden pyrkimyksistä, niiden selviämisestä eri tilanteista. Niin niitä olisi saanut näyttää enemmän, koska tämä elokuva teki silleen ikävästi, että aina kun poika ja haikara oli tekemisissä, niin jossain vaiheessa ne ei sitten ollutkaan tekemisissä. Taas ne löytää toisensa, mutta sitten taas ne ei ole tekemisissä. Taas ne löytää toisensa. Tämä oli mulle semmoinen niin kuin iso niin kuin ongelma, mutta tämä voi olla myös vahvasti linkkautua muhun sen takia, koska ottaen huomioon, kun mä oon katsonut näitä amerikkalaisia elokuvia, Disney, Pixar, DreamWorks, niin näiltä studioilta, niin niissä jos on tämmöisiä NS-kaksikoita tai kolmikkoja tai ihan mitä tahansa, niin ne on aika pitkälti niinku tiiviisti ryhmänä, tiiviisti kaksikkona koko ajan yhdessä, messissä. Ja jos miettii jotain Monsterit Oy:tä, niin Tare Karvanen ja Masi Pallopää, niin ne on hyvin tiiviisti koko ajan keskenään. Ne ei niinku mene eri teille kovin usein. Timon ja Pumba Disneystä. Nekin on tosi tiivistä keskenä. Sen takia ehkä mua harmittaa, että jos mä kiinnostun jostakin kaksikosta tosi paljon, ja sit ne ei ole niin tiiviisti tekemisissä, niin mua harmittaa se, kun mä haluaisin nähdä niitä enemmän niin kuin tekemisissä toistensa kanssa. Joo. Mä en tiedä, oliko minun nyt tämä kritiikkini mistään kotoisin, mutta jos et ole nähnyt Poika ja haikara elokuvaa, niin suosittelen sitä vahvasti. Ne, jotka ovat animefaneja, on ihan varmasti jo tämän nähnyt. Netflixistähän tämä tällä hetkellä löytyy. Ja mä voin suositella tätä kyllä ihan semmoisillekin ihmisille, jotka ei ole välttämättä niin suuria animen ystäviä, koska itse en ole ja itse pidin tätä tosi mielenkiintoisena. Joten suosittelen antaa mahdollisuuden aina uusille jutuille. Come on, niin minäkin tein. Mut joo. Joten tässä minun myyntipuheeni tälle elokuvalle. Mun oma arvosana on joku 3,5/5. Joten pidin. Pidin erittäin paljon. Mutta seuraavaksi menkäämme spoileriosioihin. Eli jos et ole tätä leppaa nähnyt,
niin kannattaa pistää tämä video tässä kohtaa pois, niin et spoilaan on näin hienoilta ihmeellisen maailman asioilta, joita tulen tässä jakamaan. Jees. Sinua on varoitettu. Kun ihmeelliseen maailmaan päästään, niin mä oon heti silleen, että mikä tää maailma on. Niin kun, mä rupesin miettimään, että onks tää joku niin kun henkimaailma, onks tää joku toinen todellisuus, onks tää jotain multiversumijuttu, rinnakkaistodellisuutta, joku ihan vaan, kun se on se taikakivi, mikä on maahan tippunut, niin onko se sen luoma joku ihan oma universumi? Joo, mä menin jo siitä ihan älyttömän sekasin. Pelkästään se ensimmäinen kohtaus siellä, missä se poika on ja on se portti ja ne pelikaanit lähestyy. Haluaa sen portin auki, rynnistää sieltä ja sitten tulee se, oliko sen hahmon nimi nyt Kikiri vai mikä, mutta tulee se tyyppi, venenainen. Nainen, jolla on vene. Se on hyvä nimi hänelle. Niin hän tulee ja hänen matkansa sitten tämä poika lähtee. Mä oon hyvin niin kuin hämmentyneessä tilassa niin kuin koko ajan, että nyt me ollaan täällä helvetin ihmeellisessä maailmassa. Se tuli niin yhtäkkiä. Mä olin ihan koko edellisen tunnin kattonut jotain ihan muuta elokuvaa, joka ei tunnu käynnistyvän niin kuin missään kohti. Siinä poika tekee kaikkea, niin kuin se tekee jotain jousipyssyä. Sanat kadoksis perkele. Ja sitten hän on, mulla tulee semmoinen fiilis, että hän on aikeissa niin kuin sen haikaran tai jotain. Mä oon ihan niin kuin silleen, että nyt tää on jotain semmoista, että nyt alkaa haikaran metsästys ja kaikkea. Ja sitten kun sen haikaran paljastuu, että siellä tuntuu olevan joku ihmisen pää siellä haikaran suussa, niin sit mä oon siinä kohtaa jo, että joo, en mä tiedä enää mitä ajatella, joo. Katsotaan, koska en minä. Mä oon ihan jo. Mutta kaikki oli niinku, mä ajattelin, että se on joku demonihaikara tai joku demonipahis tai joku vastaava. Ei se haikara ollut sit loppujen lopuksi pahis. Mutta se alkuun vaikutti siltä, kun se oli semmoinen juonittelevan olonen ja sitten kun se mummokin oli siinä matkalla, kun ne meni sinne torniin, että varossa on ansa. Ja haikara niin kuin kutsuu sitä poikaa sinne. Niin totta kai mulle tulee semmoinen fiilis, että tämä haikara on se pahis. Niin ei se sit ollutkaan pahis, niin kuin, vaikka se sanoi kaikkea, että minä syön sinun sydämen ja kaikki. Se oli sit loppujen lopuksi ihan hyvä tyyppi. Tajuu. Joo, näkee selkeästi, että en ole animeita katsonut juurikaan, kun olen tämmöisessä mielentilassa, kun katson Kiplin uusimman leffan. Joo. Mutta siis, sinne ihmeelliseen maailmaan mennään. Ja mulla tuli, se oli mun mielestä niinku yksi suurimpia stoppareita, kun se oli sen niinku venen naisen kanssa. Koska siinä sitä oltiin. Ja se venennainen niin kun käski sitä poikaa, että suolistetaan tämä kala ja sitten mennään syömään illallista, sitten esitellään tämmöiset pallerot. Mulla tuli heti semmoinen fiilis, että onko nämä pallerot nyt vähän niin kuin semmoinen lelu kautta pehmolelu tuote. Onkohan niitä esimerkiksi myynnissä vai tuleeko niissä jossain vaiheessa myynti? Varmaan jossain Japanin liikkeessä on näitä poika- ja haikaraleppon palleroita myynnissä. Mutta koska se on niin yksinkertainen design, että se on vaan pallo, jolla on pienet kädet ja pienet jalat ja silmät. Ja oli vissiin suukin. Niin, ne on niin yksinkertainen juttu, niin voisi olettaa, että semmoisia leluja on ollut jo ties kuinka monta vuotta niin kuin ympäri maailmaa.
koska... Mutta ne oli semmoinen niinku olento tässä maailmassa, että tämä on mun mielestä tämmöistä niinku söpöilyä. Että se, tähän halutaan nyt jotain tämmöistä söpöjä olentoja tähän leffaan. Eikä siinä ole mitään pahaa, mä tykkään söpöistä olennoista ja ne pallerut oli ihan ok. Ei siinä. Mutta tämä juttu mun mielestä tää niinku stoppaa koko storin niinku... Kun se poika niin kuin on menossa etsimään sitä sen uutta äitiä, sit se putoaa niin kuin lattian läpi. Mä oon silleen, että joo. Sitten ollaan joku portin luona, tulee iso määrä pelikaaneja puskemaan päin porttia. Ja sitten venenainen tulee silleen, että hei se poika, että lähet sä messiin. Ja sit se menee asumaan sen kämppään. Joksikin aikaa se nukkuu sen pöydän alla ja siellä on näitä mummoja, jotka on siellä oikeassa maailmassa, ne on tämmösiä palvelijoita, palvelijamummoja. Niin hänellä on niinku tämmösiä lelumummoversioita. Miksi mun on niin vaikea niinku selittää tätä elokuvaa? Mun niinku pää meinaa niinku räjähtää. Hieno elokuva, tosi mielikuvituksellinen, mutta mä samaan aikaan rupeen naurattaa, että minkä takia se poika on pistetty nukkumaan pöydän alle? Minkä takia sitä patjaa voi olla missään muussa? Ja minkä takia se... Ai niin joo, niinhän se sanoi, että ne mummat suojelee tai jotain. Mut niinku... tuntuu niin koomiselta, että ne on... Hänen petinsä on pöydän alla ja sitten niissä on mummoja sen pedin ympärillä. Ja sitten se sanoo, älä koske niihin mummoihin. Tuntuu hyvin vaivalloiselta, niin kuin minä jos olisin tossa maailmassa ja mä heräisin sieltä pöydän alta silleen, että ei perkele, ihan vitun tokkuraisia, mulla on kusihätä. En mä pysty sieltä myöriä pois silleen, että vahingossa saattaisin kaataa muutaman mummolelun niinku... That's me. Mä saattaisin kaataa tämmöisenä isokokoisena miehenä koko pöydän perkele. Jotakin siihen pöydän alle. No, anyway. Tää koko homma tuntuu niinku stoppaavan tätä koko storya. Ja sitten pallerot lähtevät lentoon. Mä en enää oikeesti, mulla on niin helvetin paska muisti. Mä en enää muista, minkä takia ne lähti. Oliks joku, että ne syntyvät? Taisi olla joku syntymisjuttu. Ne lähtee lentoon ja sitten hirveä määrä pelikaaneja tulee syömään niitä. Ja sitten tuli tyttö. Ja mä oon sen verran fiksu, että jos pojan äiti kuolee tuleen ja sitten meille esitellään tuli tyttö, niin mä olin sen verran fiksu, että mä tajusin, että ei, tässähän on yhteys. Tässähän on ihan selkeä yhteys. Ja no... Sehän oli aika arvattavissa, että sitten se on sen äiti. Mut joo, niin. Sen tiesin joo. Se hänet esiteltiin siinä kohtauksessa. Ja sitten myös paljastui syy, että nämä pelikaanit näytettiin, että ne on mukamassa pahoja, kun ne menee syömään näitä palleroita. Mutta sitten ne ei ollutkaan pahoja. Että yksi pelikaani, joka oli tosi loukkaantunut, se oli tosi surullisen näköinen pelikaani, niin tuli sanomaan, että meillä ei ole kalaa. Me kuollaan nälkään. Meidän on vaan pakko syödä noita palleroita, koska muuten me kuollaan nälkään. Ja sitten se kuolee. Ja sitten tulee se haikaramies. Ja sitten niillä alkaa pojankaan pieni leikki siinä. Okei. No tämän kohtauksen jälkeen se venenainen sitten sanoo, hei, tehän voitte etsiä sitä sun uutta äitiä yhdessä. Mä oon silleen, vihdoinkin tää tarina jatkuu siitä, missä me oltiin pitkään jumissa tämmöisessä mielikuvituksellisessa maailmanluonti hahmojen esittelykohtauksessa. No nyt viimeinkin se juoni lähtee etenemään. Mä olin silleen, että jes. Tää on hauskaa. Ja sitten meille esiteltiin mun mielestä leppan parhaimmat tyypit ikinä. Papukaijapahikset. Ai että, papukaijapahikset, jotka haluavat syödä ihmislihaa. Niin ne... tai en mä tiedä, ne varmaan haluaa syödä ihan mitä vaan. Paitsi tyyppejä, joilla on lapsi.
He sanoivat, että niitä emme söisi, koska pitäähän lapselle nyt jäädä vanhempi, mutta jos sinulla ei ole lasta, me syömme sinut ehdottomasti. Joo, ne papukaijat pahikseen, syöppöpapukaijat, niin ne oli tämän leffan niinku... Ne oli tämän leffan ehdottomasti paras juttu ikinä. Mä dikkasin siitä erittäin paljon. Joo, yksi syy muuten, kun ollaan siellä niiden pahispapukaijojen luona, yksi syy, minkä takia mä en tykkää niin kuin fantasiaelokuvista, joissa ei selitetä niitä fantasiavoimia niin kuin tarkasti. Et esimerkiksi tämä tulityttö, eli tämän pojan äiti, niin hän tulee niin kuin pelastamaan, niin kuin hän yhtäkkiä vaan ilmestyy sinne, mä en tiedä, että onko hänellä kyky aistia, jos jotkut on vaarassa. Silloin, kun ne pallerot oli vaarassa, hän vain yhtäkkiä ilmestyi. Ja nyt, kun tämä poika oli vaarassa, niin hän vain yhtäkkiä ilmestyi. Mä en tiedä, onko hänellä joku semmoinen kyky sitten yhtäkkiä ilmestyä. Mutta se on mun mielestä myös vähän helppo keino tavallaan. Että me luodaan tämmöinen hahmo, joka pystyy vaan ihan milloin vaan tulla pelastamaan. Niin sitten niin kuin poika on pulassa, Miten tästä voi selviytyä? Että tavallaan niin kuin noissa Lord of the Rings ja Hobbit-leffoissa, niin Gandalf on vähän samanlainen niin kuin tämmöinen hahmo, että apua, me olemme pulassa, miten voimme selviytyä? Sitten Gandalf tulee, minä voitan kaikki. Niin se on vähän tämmöinen samanlainen juttu, että jos Gandalf on mukana, niin sitten ne on. Mutta ei Gandalfkaan kaikkeen näköjään pystynyt. Eikä tämä tuli... tyttökään kaikkeen näköjään pystynyt, ei hän pystynyt niinku voittamaan, oliko se kivenmahti, joo, kivenmahti vissinkin, niin hänen kivi, oliko kivi se salainen oikea pahis tässä, koska tässä on niin paljon kaikkia juttuja, vai onko se kivi se, joka määrittää nämä säännöt, koska tässä maailmassa on nämä säännöt, että kumpi ne määrittää, tämä kivi, vai sitten tämä maailman luoja, eli se vanha mies? Kumpi on nämä säännöt määrittänyt? Jotenkin tuntuu, että kaikki tuntuu niin kuin palvovan vaan sitä kiveä, ja se vanha mieskin joutuu alistumaan sen kiven niin kuin tahdolle, että minä voin vain tehdä näistä palikoista tietyn tornin, mutta sitten kun olen sen tornin tehnyt, niin sitten tämä kivi tässä päättää kaikki loput asiat. Että onko semmoisen niin kuin rauhallisen ja hyvän maailman luominen sitten oikeasti edes mahdollista tuossa ihmeellisessä maailmassa? Vai onko se sitten siitä kiinni, että jos sä valitset juuri oikeat palikat ja kokoat sen tornin, niin sitten joo, kaikki on paremmin. Vai oliko se sittenkin silleen, että tämäkin maailma oli ollut hyvä silloin, kun tämä torni oli ytimekäs? Mutta kun se vanhus joutuu joka kerta niin kuin sitä tornia vähän naputtelemaan. Vai oliko se niin, että se joutuu vaan loppuvaiheella sitä tornia vähän naputtelemaan, koska se oli kaatumisuhalla. Että onkohan toikin torni ollut paljon eheämpi silloin aikoinaan. Mutta sitten ajan saatossa tuo torni on vaan jotenkin mennyt vaan kumoon ja alkanut pikkuhiljaa tekemään kaatuomista. Joo, tämä on yksi syy, minkä takia mä oon hämmentynyt välillä, koska mä oon ihminen, joka yliajattelee. Mä oon ihminen, joka, kun mä näen jotain, niin mä rupean ihan helvetisti ajattelemaan. Mun aivot rupeaa käymään niinku 100-prosenttisella teholla. Ja sen takia mä haluan löytää kaikkiin niinku tämmöisiä järkeviä vastauksia. Jos mä en löydä edes yhteenkään asiaa järkevää vastausta, niin mä oon silleen, että joo, tämä ei ole niin hyvä kuin mä toivoin, koska mä olen hämmentyneessä, mä olen oudossa tilassa. Mutta, jees. Mennään eteenpäin. Tämä poika löytää tämän uuden äitinsä. Siellä on hirveä määrä paperia roikkumassa. Ja ne paperit muumioivat, jos rikkoo sääntöjä. Ja ne tainnuttavat, jos rikkoo sääntöä. Tuossa maailmassa mä en tiedä muita sääntöjä, mutta ainakin tämän elokuvan myötä meille opetettiin kaksi sääntöjä. Yksi on se, että älä missään nimessä tuo poikaa tonne maailmaan.
Ja toinen sääntö oli se, että ei saa mennä raskaana olevan naisen luokse. Ne ovat tapuja tuossa maailmassa. Alkuun mietin, että minkä takia se poika ei tonne saa niin kuin mennä, jos se helvetin luojakin haluaa sen hänestä uuden niin kuin tämmöisen seuraajan. Mutta sitten kun tässä oli se kivi, joka oli se mysteeripahis, tämä voimakas tahtoinen kivi, niin hän ilmeisesti on sitten näitä sääntöjä laatinut. Voisin uskoa näin. Mut joo. Papukaijoista on harmia jälleen kerran. He kidnappaavat pojan ja sitten sen tulitytön. Onneksi haikara mies pelastaa päivän. Ja sitten me olemmekin menossa kohti loppuhuipennusta, jossa esitellään vielä yksi uusi pahis, nimittäin papukaijojen kuningas, joka jää hyvin ohueksi ja hyvin antiklimaattiseksi pahikseksi loppujen lopuksi, harmillisesti. Mä oon toisaalta tyytyväinen. Musta olisi ollut hauskempaa, jos papukaijoilla ei olisi ollut mitään kuningasta, mutta toisaalta ne on aina jossain vartiossa ja vastaavaa, niin kyllä niillä pitää selkeästi joku pomo olla. Ehkä se pomoki kautta kuningas olisi toiminut vähän paremmin, jos hänet olisi esitelty aikaisemmin. Nyt kun hänen ruutuaikansa jäi hyvin lyhykäiseksi, niin hän on aika unohdettava loppujen lopuksi tässä koko elokuvassa. Ja muutenkin mua jäi harmittaa tämä loppu niin kuin monilta osin. Että kun siitä pojasta haluttiin seuraaja, niin kuin että hei, tämän maailman kohtalo on niin kuin sinusta kiinni, että hei, voitko kokoa oman näköisen tornin. Ja meille näytettiin sitten mielikuvissa, että mikä oli helvetin siisti torni. Että ui, onko se rakentaa? No eipä rakennakko se helvetin. Helvetin papukaijojen kuningas tulee. Mitä? Onko minun maailman kohtalo typerän palikoiden varassa? Että jo, menetänkö minä minun maailmani, menetänkö kuninkuuteni, kansani, kaikki, jos palikoista ei tehdä tornia. On tämä helvettiä saatana, niin hän tulee ja vittu yrittää helvetin nopeasti rakentaa jotain helvetin heikkoa ja huojuvaa. Hänellä ei ole mitään ajatustakaan. Hän laittaa kolmiopalan päälle, terävimmälle päälle neljön. Missä vitu tyhmä papukaija? Eikö se tajua, että vittu, ei tolleen se tule pysymään kovin pitkään se torni kyllä pystyssä. Et tämän takia se vanha mies halusi sen pojan rakentavan sen. Koska poika on selkeästi leikkinyt palikoilla pienenä ja hän tietää, miten saadaan torni, joka ei kaadu vähän aikaan. Joo, mä... Okei. Maailma tuhoutuu. Sitten on hyvin kiire mennä loppuun. Siellä tulee kaikki kohtaa ovien luona. Ja sitten tulityttö sanoo hänen pojalleen, että minun on mentävä eri ovesta, koska olen äitisi. Mutta tulet kuolemaan. Sitten on silleen, että tuli on lähellä minua. Aivan, okei. Menet tuosta toisesta ovesta. Let's go. Musta tuntuu, että tämä meni ihan liian nopeasti. Eikö tämän pitäisi olla tosi tunteikas hyvästit kohta? Jos miettii, että tässä on pedattu. Alusta lähtien tämän pojan niin kuin surua menetyksestä, niin sitten viimeinkin, tai on niillä varmaan ollut joku yhteys ja on ne varmaan tiennyt, ja siinä on herttaisia kohtia, kun ne halaakin toisiaan, että on ihanaa, luulin, etten näe sinua enää ja kaikkea tämmöisiä. Mutta jos on vähänkin tyhmä katsoja ja vasta saa tajua, että toi on sen äiti niin kuin siellä ihan lopussa vasta, niin mun mielestä siitä puuttuu kaikki. Ja ylipäänsä vaikka sä olisit tiennytkin alusta asti, että nämä on poika ja äiti,
Niin miten se loppu hyvästi voi mennä vaan silleen, että tulet kuolemaan tulipalossa. Ei se haittaa. Olen ollut lähellä tulta. Tuli on lähellä minua. Ja sitten menee toisesta ovista. Ja sitten tulee. Ne pääsee kotiin. Joo. Mä olin jotain sanomassa. Niin, mä olin sanomassa sitä, että mä pidin tosi paljon siitä ideasta, että kun nämä papukaijapahikset tulee sieltä ihmeellisestä maailmasta, niin kuin sitä oikean maailman niin kuin oven läpi, niin ne muuttuu siellä oikeassa maailmassa samoin tein niin kuin normaaleiksi papukaijoiksi. Ja se on hieno kohtaus. Visuaalisestikin tosi näyttävä. Ja se ensimmäinen kohtaus, kun niin tapahtui, se oli hauska, koska sen isä näkee oman poikansa siellä. Ja on silleen, poika! Ja sit sieltä tulee hirveä papukaijameri ja sit se on silleen, hirviöt! Tappaa niitä hirviöt, kun se on vähän aikaa helvetin isoja papukaija, ja sit ne muuttuu kaikki normaaleiksi papukaijaksi. Ja sit se on vaan silleen, minun poikani on muuttunut papukaijaksi! Joo, mä dikkasin siitä. Se on tosi niin kuin nokkela idea, mutta eikös tämä haikara mies sitten kuuluisi olla joku fantasiahahmo? Vai onko tässä universumissa vaan on haikara miehiä tuolla normaalissa maailmassa? Se on ainoa outo asia, niin kuin normaalissa maailmassa on haikara mies. Et se vähän jäi niin kuin epäselväksi. Tosin sehän nyt oli niin kuin haikaramies siinä alussakin. Mutta niin kuin jäi vaan vähän niin kuin epäselväksi. Ehkä se on vaan se maailma semmonen, että siinä maailmassa on haikaramiehiä tai yksi haikaramies. Joo. ei mun sen enempiä tarvi tätä miettiä. Se oli big happy ending. Kotiin paluu ja sitten se uusi äiti synnytti pojalle pikkuveljen. Sitten oltiin onnellista uutta perhettä ja 2 vuoden jälkeen siitä, kun ihmeellisestä maailmasta ponnahdettiin ulos, niin lähdettiin pois siitä talosta, tornin läheisestä asunnosta ja torni tietenkin sitten tuhoutui, koska maailma tuhoutui. Ihmeellinen maailma. Kyllä. Vähän harmillista. Sinällään tosi harmillista, että se tuhoutui. Ja mulla oli vähän aikaa semmoinen fiilis, että ehkä se jotenkin palautuisi, koska se poika sai yhden palasen vissiin. Tai joku yksi kivi, yksi palanen. Se näytti ihan semmoiselta tornipalaselta. Mulla oli vähän aikaa semmoinen fiilis, että onkohan tällä palasella nyt joku sitten juttu, että jos se laitetaan pystyyn, niin lähteeköhän siitä sitten kohoutumaan uusi ihmeellinen maailma. I don't know. En mä tiedä, mikä siinkin oli idea. Että onkohan se vaan nyt semmoinen pelkkä matkamuisto ja muisto. Muisto ylipäänsä ihmeellisestä maailmasta se pala. Joo. En tiedä. Tää oli tosi hyvä leffa. Tuntuu oudolta sanoa tosi hyvä leffa, kun mä oon tossa koko ajan ollut silleen, että mä en ymmärrä mitään. Mutta siis joo, tää oli tosi kiva katsoa osittain just sen takia, että tää oli niin outo. Että se tavallaan, musta tuntuu, että tää niinku lunasti. Lunasti. Alkuun mä olin tosi outo, se oli outo siirtymä yhtäkkiä sinne ihmeelliseen maailmaan. Kun mä olin kattonut toisen tunnin ihan erilaista elokuvaa, niin sitten toinen tunti taas oli ihan erilainen elokuva. Loppujen lopuksi se toinen tunti oli huomattavasti parempi. Koska siinä sattui ja tapahtui niin paljon kaikkea enemmän. Et joo. Ei tää mulle todellakaan täydellinen elokuva ollut, niin kuin voi puheestani jo päätellä. Mutta se, että mä annan tälle 3,5/5, niin se mun mielestä kertoi aika paljon, että mä pidin tästä kuitenkin. Ja tää ehdottomasti niin kuin laittoi kiinnostusta muita animeleffoja kohtaan ihan vaan sen takia, kun mä haluan päästä tietämään, että kuin outoja ne ovat. Mä haluan tavallaan, nyt mä voin odottaa semmoista tietynlaista outoutta enemmän. Et nyt se ei pitäisi tulla niin suurena yllätyksenä.
Että jos mä katon kaikki liikkuvat linnat sun muut läpi ja arvioin tällä kanavalla, niin ei ne varmaan tule niin suurena yllätyksenä, jos ne on aika outoja. Mutta joo, ehdottomasti hei, jättäkää kommentteihin kommenttia, että mitä mieltä te olette tästä elokuvasta. Ansaitseeko tämä teidän mielestänne olla vuoden 2023 niin kuin Oscar-voittaja animaatioiden saralla? Mun oma henkilökohtainen mielipide on se, että ansaitsee siinä mielessä, että tää on vasta toinen animeleffa, joka on voittanut Oscarin. Henkien kätkemä oli ensimmäinen. Mutta jos tarkastellaan niin kuin mun henkilökohtaista makua, niin mun mielestä Netflixiin tullut Nimona-leffa olisi mun omasta mausta tarkastellessa ansainnut Oscarin. Koska se on mulle 5/5 elokuva ja tälle mä annoin vain 3,5. Mut joo, kiva silti, että animeleffa sai toisenkin Oscarinsa. Se on hienoa, ettei se ole aina joku Disney. Koska Disney on voittanut niitä Oscareita ihan liian monta kertaa. Mut joo, ei siinä. Jättäkää tykkäystä, jos tykkäsitte tämänkertaisesta arvostelusta. Ja haluatte ehdottomasti, että käsittelen animeleffoja enemmän mun kanavalla. Koska ken tietää, ehkä minä käsittelenkin niitä enemmän. Ainakin minulla on silleen mielenkiintoa, mutta jos katsojia tulee paljon, tykkäyksiä tulee tähän paljon, niin sitä suuremmalla syyllä ihan varmasti tulen niitä käsittelemään. Ja tulen jatkossa tulen ottamaan muun muassa varmaan Boonaakin messiin noihin anime-arvosteluihin. Mutta joo, ei siinä. Tilatkaa myös kanava, jos ette ole sitä vielä tehnyt. Ja me tullaan näkemään seuraavan videon parissa, joten se on tällä erää.